Tämä video ei sisällä alkoholijuomia, väkivaltaa tai mitään muuta kiellettyä aineistoa, joten otathan rennon asennon ja nautit videosta, kiitos. Oi jumala! Seuraava kysymys voi olla hieman vaikeampi. Elikkä äänennopeus hopeassa. A. 2790 metriä sekunnissa. B. Nopeasti. C. D. Ei liiku. Minä käytän oljen korroja, katon mahdollista. Jahas. Se on A. Lukitaan vastaus A. Sekin on aivan oikein. Hienosti pelattu. Mahdollista on aina apua. Seuraava M-kysymys kuuluu seuraavanlaisesti. 2 plus 2 miinus 1. Mikä se on? A. Ei juuria. B. 3. C. 5. D. Quick Maths. Minäkin laitan kaverille. On. No niin, kuka on puhelimessa? Big Shaq, the one and only. Kysypäs kysymyksesi. No siis tämmönen kysymys kuin 2 plus 2 miinus 1. Teekö nää vastausta? 2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3, quick maths. No, otetaan se B. B3. Lukitaan vastaus. Vastauksesi on aivan oikein. Se on Sampa tässä, moi! Nää on hauskat apivideot. Näin kouluvuoden lopussa voimme todeta, että Abejen aivosolut ovat olleet koetuksilla niin koulussa kuin kotona. Seuraavassa klipissä näemme Abin, joka on saanut tarpeekseen. Abivuoteen on mahtunut sekä hyviä että huonoja hetkiä. Tässä parhaat palat. Ale, tekeekö mieli kola? Vittu huutista. Tässä sitten Lukulman odotukset ja todellisuus. The next time you give a low effort, right? You give it 70% or 50% or 30%. I want you to think about what you're thinking about. Tämä oli hauskat apivideot. Kiitos kun katsoitte. Loppuun vielä Abeen terveiset nykyisille kakoisille. Se on mun puolesta moro. Hyvää loppua. Mikä on? Voi ei.
etkä ole käyttänyt omaisuuttasi Jonnin juotamiin energiajuomiin tai muihin piristäviin keinoihin, jotka eivät oikeasti edes toimi. Oletko kyllästynyt jatkuvaan väsymykseen? Tuntuuko sinusta, että uupumuksesi on loputonta? No, meillä on sinulle nyt ratkaisu. Saammeko esitellä uuden innovaatiomme? Superduper Extra Hypersumppi 3500. Tällä Superduper Extra Hypersumpilla vireysteläsi nousee sekunneissa. Kun tilaat Superduper Extra Hypersumppi 3500 nyt, saat sen hintaan 2 € plus postikulut. Superduper Extra Hypersumppi 3500. Osta nyt! Norssi. Se on paras paikka. Norssi. Se on iloinen. Norssi. Maassa vietät vaikka koko päivän kesäisen. Hello. We are Sensory from UTL. Do you have a time to talk about a miracle of ylioppilastutkinto? In UTL we have this shitty thing, I mean amazing thing called pisterajat. Helveti YTL. Abi-uutiset, hyvää iltaa. Minä olen Viljo. Minä olen Matti. Norssin talous on kääntynyt laskuun. Oppilaat eivät ole maksaneet taksverkki- tai konseptirahojaan. Lähetimme toimittajamme Pertti Aravuoren kysymään opettajilta, mitä he ovat mieltä asiasta. Joo, no niin. Joo, sori, oli eilen vähän rankkaa siis ilta. Joo, niin tosiaan. Meillä on täällä haastateltavana kouluopettaja Pekka. Päivää. Pekka, sinun vastuulla on kerätä oppilailta taksverkkirahoja. Miten tämä tehtävä on onnistunut? Joka vuosi yhtä hienosti menee, että niin rahat jää jonnekin, niitä ei vaan tuu. Että yksi yllätti iloisesti ja meinas maksaa ennen syyslomaa, mutta se tuhlas lomalla rahat ja ne on vielä saamatta niin kuin kaikilta muiltakin. No niin, elikkä abien taksverkkirahojen maksaminen on mennyt ihan päin mäntyjä ja sama homma luultavasti jatkuu tulevaisuudessakin. Voi Pekka. No Matti, oletko itse maksanut taksverkkirahoja? No, siirrytäänpä tästä seuraavaan aiheeseen. Opiskelijakunnan hallitus on saanut tehtäväkseen etsiä käyttötarkoituksen taksverkkirahoille. Kysyimme pääministeri Strömbergiltä, minne rahat ovat oikeastaan menneet. Ole hyvä, Pertti. Olemme täällä Norssin eduskuntatalolla. Olemme kuulleet huhua, että pääministeri Petteri Strömberg antaa lausunnon kadonneista taksverkkirahoista. Ministeri Strömberg, minne ovat hävinneet Norssin taksverkkirahat? Niin Petteri, lähdetäänkö ensi viikolla sinne Viroon? Ovatko kyseessä siis meidän taksverkkirahat? Ei kommenttia. Tässä kaikki eduskuntatalolta. Ei tullut taaskaan Petteriltä kommenttia. Takaisin studioon. Voitte seurata hallituskriisiä Abinetissä. Ja sitten jotain vähän kevyempää. Norssin eläintarha on saanut paljon valituksia siitä, että eläimet ovat pitäneet kovaa melua ja niitä on myös siirtynyt lukion tiloihin. Kävin paikan päällä seuraamassa tilannetta. No niin, olemme nyt täällä Norssin eläintarhassa. Kello on 10.55 ja on villieläinten ruoka-aika. Mennäänpäs katsomaan. Lähdetään menee. Eläimellistä menoa. No, Viljo, oletko sinä ikinä noin eläimellinen? No, riippuu ihan tilanteesta. Seuraavaksi urheilu ja sää. Kiitos ja hyvää illanjatkoa. Hyvää illanjatkoa.
Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Minä olen Pekka Kaukala ja tämä on Urheilu-uutiset. Olemme nyt tulleet tänne kentälle. Kuulimme, että Jari on ollut 3 päivää putkeen radalla. Melko kunnioitusta herättävä suoritus. Itse en pystyisi 3 päivää putkeen olemaan radalla. Jari, tuus tänne! No moi! Terve Jari. Terve. Kertoisitko sinun salaisuutesi, miten pystyt olemaan 3 päivää putkeen radalla? No siis, kyllä toi nesteytys on ihan A ja O. Sitten toisena kannattaa aina olla radalla noin omat juomat mukana, niin jaksaa. Sillä jaksaa 3 päivää, ainakin. Se on loistavaa. Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Minä olen Pekka, ei pouta, ja tässä on teille sää. Säärinnava lähtee Oulusta Tallinnaan, perustin märkää. Tallinnasta Ouluun, perustin märkää. Voi vittu.